Moi! Tänään mä haluan puhua teille druuseista. Keitä druusit ovat ja miksi heistä on tärkeää puhua? Vastaan näihin kysymyksiin tällä videolla. Druusit ovat hyvin pieni vähemmistö Lähi-idässä. Heitä on vain noin 1 miljoona ja he asuvat 4 eri valtion alueilla. Libanonissa, Israelissa, Syyriassa ja Jordaniassa. Suurin druusiyhteisö asuu Etelä-Syyriassa. Israelissa heitä on noin 150 000. Syy, miksi kiinnostuin druuseista, johtuu oikeastaan 2 asiasta. 2 vuotta sitten Hizbollah ampui Libanonista raketin Pohjois-Israeliin. En tiedä mihin sen piti mennä, mutta se osui Majd al-Shamsin druusikaupunkiin Pohjois-Israelissa Golanin kukkuloilla. Tuo raketti tappoi 12 druusilasta ja 10 loukkaantui, osa hyvin vakavasti. Huomasin silloin, miten tuo raketti-isku aiheutti maansurun Israelissa. Näitä druusilapsia suri koko Israel. Silloin oikeastaan vasta aloin käsittämään, miten läheiset suhteet juutalaisilla ja druuseilla on Israelissa. Tuo raketti-isku oli verisin isku sitten Hamasin hyökkäyksen vuonna 2023. Ja se oli todella iso järkytys ja tragedia koko Israelin kansalle. Silloin aloin enemmän etsiä tietoa druuseista ja sain hyvin nopeasti tietää sekä lähteistäni että israelilaisilta ystäviltäni, että druusit ovat Israelissa hyvin arvostettu ja rakastettu vähemmistö. He ovat hyvin integroituneet ja he palvelevat kaikilla aloilla Israelissa. Heitä on lääkäreinä, opettajina, heitä on armeijassa hyvin korkeissa asemissa. Heitä on politiikassa, aivan kaikkialla. Itse yleensä Israelissa käydessäni käymme syömässä druusiravintolassa, druusikaupungeissa, koska varsinkin pohjoisessa monet sanovat, että druuseilla on paras ruoka. Toinen hetki, kun druusi-aihe tuli minulle hyvin lähelle sydäntä, oli tapahtumat vuosi sitten Etelä-Syyriassa. Silloin paikalliset sunnimuslimit yhdessä hallinnon joukkojen kanssa tekivät valtavan hyökkäyksen druusikaupunkeihin ja kyliin Sueidan alueella, ei kovin kaukana Israelin rajasta. Syyrian druusit ovat täysin samoja druuseja kuin Israelin druusit. He vain ovat sotien tähden joutuneet eri puolille näitä rajoja. Toisin sanoen Syyrian ja Israelin druuseissa on läheisiä sukulaisia, joita erottaa tämä raja-aita. Heinäkuussa viime vuonna ensimmäinen varoitus siitä, että jotain pahaa oli tapahtumassa, oli se, että hallinnolta lähetettiin 100 000 ruumispussia druusiyhteisöille Etelä-Syyriaan. Se oli selvä viesti siitä, että jotain tulee tapahtumaan. Pian tämän jälkeen alkoivat väkivaltaisuudet druuseja vastaan, ja niissä kuoli 1000–5000 ihmistä, tarkkaa lukua ei tiedetä. Mikä minua hätkähdytti oli se, että druuseille tehtiin kaikki aivan samat asiat, joita Hamas teki juutalaisille 2023 hyökkäyksessään. Kokonaisia druusiperheitä tapettiin, heitä häpäistiin, kidutettiin, murhattiin hyvin raaoilla tavoilla, raiskattiin ja kidnappattiin. Näiden raiskattujen ja kidnappattujen joukossa oli myös alaikäisiä tyttöjä. Aivan käsittämättömän tästä hyökkäyksestä tekee se, että druusit ovat hyvin rauhanomainen yhteisö.
He eivät ole kautta historiansa vaatineet itselleen oikeastaan mitään muuta kuin oikeuden elää sellaisina kuin he ovat ja harjoittaa sitä omaa uskontoaan. Heillä ei ole ollut vaatimuksia omasta valtiosta ja he ovat hyvin sopeutuneet niihin maihin, joissa he ovat, ja he ovat olleet kuuliaisia niiden maiden hallinnoille, joiden alaisuudessa he elävät. Druusit eivät siis ole olleet uhka kenellekään. Pienen väestönsä vuoksi he ovat vain pyrkineet sopeutumaan ja elämään omaa elämäänsä ilman, että he ovat häirinneet kenenkään naapuriensa elämää. Olin erityisen järkyttynyt siitä, että maailman ihmisoikeusaktivistit pysyivät täysin hiljaa siitä, mitä druuseille tapahtui. Toinen järkytys oli se, että kun druusit huomasivat, että he ovat kansanmurha-aikeen kohteena ja he olivat täysin puolustuskyvyttömässä asemassa, he pyysivät sitä ainoaa tahoa apuun, joka heitä pystyi auttamaan sillä hetkellä, ja se oli Israel. Se sinänsä ei järkyttänyt minua, koska kuten aikaisemmin mainitsin, Israelin armeijan sisällä vaikuttaa jonkin verran druuseja hyvin vaikutusvaltaisissa asemissa. Israelin druusit olivat jo alkaneet yhteisönä vaatimaan Netanyahun hallitukselta väliintuloa, jotta Syyrian druuseille ei tehdä kansanmurhaa. Mutta Syyrian druusit antoivat saman viestin. He vetosivat Israelin hallitukseen, että Israel tekisi väliintulon. Ja Israel teki sen. Hetkenä, jolloin erään druusiystäväni perhe siellä Etelä-Syyriassa ehti jo ajatella, että me kuolemme seuraavaksi, kun he näkivät hyökkäjien etenevän kylä kylältä lähemmäs heidän kotia ja tappavan kaikki eteen tulleet druusit. He ajattelivat, että me kuolemme. Mutta juuri ennen kuin nämä hyökkäjät ehtivät heidän kotiinsa, Israel teki väliintulon. Se alkoi pommittamaan sekä Damaskosta että näitä hyökkääjiä ja tekemään ilmaiskuja. Tämä lopulta pakotti hyökkääjät vetäytymään ja kuulopuheiden mukaan Syyrian presidentti säikähti ilmaiskuista niin paljon, että hän pakeni Damaskoksesta. Se, mikä minua järkytti, oli se, miten kansainvälinen yhteisö suhtautui tähän druusien verilöylyyn. Kansainvälinen yhteisö ei tehnyt asialle yhtään mitään, paitsi että se tuomitsi Israelin väliintulon paheksumalla sitä, että Israel loukkasi Syyrian suvereniteettia. Tämä, jos mikä, paljasti kansainvälisen yhteisön ja maailman ihmisoikeusaktivistien totaalisen tekopyhyyden. Se, miksi druuseista täytyy puhua nyt, on ensinnäkin se, että kukaan muu ei puhu druuseista. Heistä ei juuri tiedetä mitään. Toinen syy on se, että koska Euroopan maahanmuuttolait ovat kiristymässä, Syyriasta tulleita pakolaisia aletaan lähitulevaisuudessa palauttamaan yhä suuremmissa määrin takaisin Syyriaan. Nyt tulemme siihen ongelmaan, että druuseista ei oikeastaan tiedetä juuri mitään. Syyrian druusit ovat nimittäin edelleen väkivallan uhan alla. He edelleen joutuvat pelkäämään huomista päivää ja erityisesti he pelkäävät sitä päivää, kun Israelin joukot vetäytyvät Syyriasta. Syyrian druusit nimittäin ovat tietoisia ja ovat sen julkisesti sanoneet, että Israel on ainoa taho, joka suojelee heitä näiltä jihadistijoukoilta. Meidän täytyy nyt antaa viestiä meidän päättäjillemme siitä,
että kun Syyrian pakolaisia aletaan palauttamaan Assadin jälkeiseen Syyriaan, Syyriasta tulleita muutamia druuseja ei missään tapauksessa saa palauttaa, sillä heitä odottaa Syyriassa vaino ja mahdollinen väkivalta. Itse asiassa on vain ajan kysymys, kun jotain pahaa siellä tapahtuu taas. Syyrian druusiyhteisö on niin pieni, että heidän on todella vaikea puolustautua hyökkäyksiltä, joita he kohtasivat vuosi sitten. Silloinkin ja tästä syystä he tarvitsivat Israelin väliintulon. Erityisen tärkeää druuseista on puhua siksi, koska he ovat todella rauhaa rakastava yhteisö Lähi-idässä. He ovat kautta aikojen eläneet rauhassa naapuriensa kanssa. Druusien ideologiaan ei kuulu väkivalta ulkopuolisia kohtaan. Ainoa mitä he haluavat ovat elää druuseina rauhassa oman ideologiansa mukaan. Kuten sanoin, druusit eivät uhkaa ketään. Sain vähän aikaa sitten mahdollisuuden puhua useamman druusin kanssa. Puhuin parin Libanonin druusin, muutaman Syyrian druusin sekä yhden Israelin druusin kanssa. Sain kysyä heiltä paljon kysymyksiä ja opin paljon lisää druuseista. Ja mitä enemmän opin druuseista, sitä enemmän arvostan heitä. Druusit ovat myöskin siitä erilainen kansakunta, että heillä ei yleisesti ottaen ole ollut ongelmia antisemitismin kanssa. Druusit vähemmistönä ymmärtävät muita vähemmistöjä. Druuseista täytyy puhua myös siksi, että heitä uhkaavat aivan samat tahot ja sama ideologia, joka uhkaa Israelia ja juutalaisia. Eli tämmöinen radikaali islamismi, jihadismi. Minusta oli hämmästyttävää kuulla, että siinä missä palestiinalaiset Gazassa huutavat slogania Slaughter the Jews, Syyriassa vastaava slogan on Slaughter the Druze. Druusit nyt eivät miehitä kenenkään maita. Ei ole mitään syytä yrittää kansanmurhata druuseja, niin kuin Hamasin kohdalla kuulemme paljon selittelyjä miehityksestä ja sorrosta. Druusit eivät miehitä eivätkä sorra ketään, ja silti heidätkin halutaan pyyhkiä maailmankartalta. Siksi varsinkin meidän, jotka ymmärrämme Israelin tilannetta, on tärkeää ymmärtää, että meidän täytyy puhua druuseista ja meidän täytyy seisoa druusien rinnalla. Ainoa syy, miksi druusit kohtaavat vihaa, syrjintää ja väkivaltaa, on se, että druusit eivät ole muslimeja. Tämä väkivalta heitä kohtaan on siis uskontopohjaista. Free the Druze and save the Druze. Seisotaan druusiystäviemme rinnalla.